The following program has been rated NC-17 by the RIAA Certification Board. No persons under the age of 17 will be admitted without parent or legal guardian. And now, the feature presentation. Arvioitu syntyneen 1200-luvulla, jolloin kaupunki näytteli merkittävää roolia historiallisessa Suomessa. Turku oli myös Suomen ensimmäinen pääkaupunki. Nykypäivänä Turussa asuu 176 000 ihmistä ja kaupunki tunnetaan Suomen kulttuurisena mekkana. Kaupunki tunnetaan kaunista arkkitehtuuristaan, ystävällisistä ihmisistään. Sekä kauniista naisistaan. Se ei ole tosin syy, mitä varten tänne olen saapunut. Minä olen saapunut tänne gangstereiden vuoksi. Turulla on myös synkempi puoli. Vuonna 2008 Turussa tilastoitiin 81 800 rikosta. Huumausainerikokset nousivat huimat 10%. Katuturvallisuudessa kaupunki on Suomen rauhattomin, sen katuturvallisuusindeksin jäädessä 66%. Kaupunkia pitävät otteessaan varasliikojen aiheuttavat murtosarjat, järjestäytynyt rikollisuus ja tämän mukanaan tuoma prostituutio. Vanhasta pääkaupungista näyttääkin muodostuneen gangsterien pääkaupunki. En ole löytänyt kaupungista vielä etsimääni, mutta en ole aikeissa luovuttaa. Minulle luvattiin puhelinsoitto, joka saattaa johtaa kontaktiin. Kohtauspaikaksi minulle määrättiin paikka nimeltä Vartiovuori. Iltaa. Saataisiko olla 2 taksia tänne Hessuet? Code on my neck. Yeah.
Mä tuun takas aina vaan vitun pakana, verinen kulakana.